No niin, rakkaat katsojat. Tervetuloa Consensus Networkille ja ensimmäiseen jaksoon lyhyessä sarjassa, jossa perehdytään vähän meidän suomentajien työhön. Ja mehän Consensus Networkilla ollaan muutamia Bitcoin-aiheisia kirjoja käännetty suomeksi, muun muassa Saifedean Amusin Bitcoin-standardi, josta tänään on vähän tarkoitus puhua meidän mahtavan pääkääntäjän Lauran kanssa. Ja avataan vähän sitä alkuvaiheen prosessia, että mistä koko homma lähti ja miten se sitten oikeastaan aika raketin lailla siitä lähti menemään eteenpäin. Ja nythän meillä on jo tällä hetkellä 3 kirjaa ulkona ja lisää on tulossa. Ja ajateltiin vähän avata tosiaan, että mitä tähän meidän niin kuin työhön kuuluu, että miten käännös lähtee ja miten se meidän meritähtiorganisaatio oikein avautuu. Ja oikeastaan voisit, Laura, tähän alkuun vaikka kertoa sun kokemuksesta, että mikä tämä oli, että mistä lähdettiin liikkeelle ja lähdetään purkaan sitä kautta. Niin, muistaakseni kaikki lähti Telegramista. Niko kyseli mun mielestä jo vuoden 2018 loppupuolella kiinnostusta kääntää Bitcoin-standard, muistaakseni ihan väärin. Ei, kyllä se oli näin. Joo, et siis kyselit vapaaehtoisia, kiinnostuneita, ja kun mulla nyt on tätä kielellistä taustaa, niin mä heti käsi ojossa siellä miettimättä oikeasti hetkeäkään, niin ilmoittauduin vapaaehtoiseksi, ja sitten siinä mietittiin, että miten me lähdetään, mistä olisi paras aloittaa, niin mä aloitin sitten lukea sitä kirjaa, ja sitten mä sanoin, että aijaa, tämä onkin vähän isompi opus, ja tässä onkin aika vaikeat sanastoa tällaiselle humanistille, että no, kyllä tämä varmaan lähtee tästä rullaamaan, eihän meillä mikään kiire ole. Sitten mietittikö me aluksi, että me jaetaan kahtia tyyliin se kirja, että sä suomennot loppupuoleen ja mä suomennon alkupuoleen. Sitten se lähti siitä hitaasti rullailemaan viime vuoden alkupuolella luku kerrallaan. Ehkä meni joku kuukausi per luku. Ja kesän alussa sitten kyllä niinku oli pakko laittaa enemmän pökköä pesää siihen hommaan, mutta mä en muista enää, miten se meni sen Saifin ilmoituksen kanssa, että hän olisi tulossa Suomeen. Joo, siitähän se vasta ralli lähti päälle oikeastaan. Että sanotaan, että se oli tosiaan 2018 loppupuolella, kun mä itse kuuntelin ton kirjan niin kuin yhdellä istumalla 11 tuntia. Mm. Ja se oli niin tajunnanräjäyttävä juttu, että se oli pakko saada heti niin kuin käännettäväksi. Otin silloin yhteyttä Saifiin ja sitten melkein heti sen jälkeen otin yhteyttä Lauraan. Ja tosiaan niin ajateltiin, että joo, ei se nyt kuinka paha se juttu voisi olla, että pistetään puoliksi vaan. Ja kyllähän se sitten siinä tulee, kun ei tässä tosiaan mikään kiire ole. Ja osoittautuu, että se olikin pikkusen ehkä haasteellisempi projekti kuin mitä ensi alku olisi voinut kuvitella. Ensinnäkin kahdelle henkilölle tehtäväksi. Ja tosiaan se alkuvaihe oli, muistaakseni silloin kun me oikeasti päätettiin, että okei, nyt me tehdään tämä, niin silloin taisi olla jo helmikuuta, jos en ihan väärin muista, mä olin silloin Kambodžassa lomalla ja soiteltiin ja sitten päätettiin, että joo, että pistetään vaan puoliksi ja ruvetaan tekemään sitä ja näinhän sitten tosiaan kävikin ja se oli aika verkkaista se toiminta ja sitten tosiaan tuli Saifilta viesti, että hän on tulossa tuohon Baltic Honey Badgeriin ja haluaisi sit siinä samalla, kun se on suhteellisen lähellä Suomea kuitenkin, niin eli Riikassa on tämä Honey Badger-eventti, niin voisi siinä samalla sitten tulla, jos saadaan sattumoisin tämä kirja ulos syyskuuksi, niin sitten julkaisujuhliin ja ajateltiin, että tämä nyt on sellainen niin hyvä tilaisuus, että ei me voida passata sitä ja ajateltiin sitten, että ei helkkari, että millä me saadaan tämä. Taisi olla kesää silloin jo, että tässä kesän aikana pitäisi saada homma nippuun. Mutta sitten siinä kävi just säkä, että samaa aikaa, melkein, taisi olla samalla viikolla, kun Saifi laittoi sen viestin tyyliin, seuraavana päivänä tuli Tomakselta viesti, ja sitten tuli tuolta Tomilta viesti. Ja molemmat oli kiinnostuneita niin kuin itekseen kääntämään tätä. Ja niille sitten selvisi, että mä olin ostanut silloin noin lisenssioikeudet. Muistaakseni Tomin kanssa kyllä juteltiin jo aiemmin keväällä.
mutta no, timeline nyt on mikä on, mutta kuitenkin niin kuin se innostus kaikilla heräsi samaan aikaan sitten uudestaan viimeistään. Joo, totta. En enää tarkkaan muista kaikkia detaileja, mutta joka tapauksessa silloin joskus, olisiko se ollut kesäkuuta sitten, niin päätettiin pistää, ja oikeastaan melkein voisi sanoa, että niin kuin bulkki tuosta kirjasta lähes kaikki on tehty siinä niin kuin about 3 kuukauden puristuksessa. Vajaan 3 kuukauden. Joo. Mut joo, kyllä, siis kyllä. Että siinä mielessä. Sitä oli ehkä 3 lukua niin kuin, silleen hyvin raaasti käännetty ennen sitä, mutta niin kuin 8 lukua siihen päälle vielä ja kaikki mahdollinen, kaikki prefaceit, esipuheet ja jälkisanat ja hakemistot ja kaikki muu duuni siihen päälle, niin joo, se oli kyllähän ihan siinä oli ihan riittävästi. Joo, ja sitten tosiaan vielä toi, mä en ole itse aikaisemmin luonnollisesti julkaissut yhtään kirjaa, enkä tehnyt taittoa, enkä mitään, ja sitten shout out Aleksi Suomalaiselle, muuten kiitos tuosta lateksin suosittelusta, se on oikein niin kuin jumalten taittokone, mutta se on pikkusen niin kuin jyrkkä toi oppimiskäyrä siinä, että kyllä siinä niin kuin monet unettomat yöt itkettiin ja googlailtiin ja naputeltiin, että saatiin niin kuin jotain aikaiseksi siinä. Mutta lopputulos oli kuitenkin ihan tyydyttävä, ja nyt siihen on niin kuin jo rutinoitunut, että se oli kyllä ihan vörtti, että se tuli opeteltua. Mutta kyllä siinä tuli vähän haukattua semmoinen iso kakkupala. Ja ei sitä pystynyt tietysti sitten enää millään peruuttaan, kun Saifin kanssa oli sovittu, että syksyllä julkaistaan. Ja mähän olin laittamassa hanskat tiskiin jo siinä vaiheessa. No en nyt kokonaan hanskoja tiskiin, mutta siinä vaiheessa, kun oli puhetta, että saadaanko me tämä. Mun mielestä se oli 11 viikkoa siitä oli aikaa, kun Saife sanoi, että olisi tulossa. Ja sitten oli se Honey Badger 11 viikon päästä siitä ilmoituksesta. Mä ajattelin, että ei ikinä onnistu. Että niinku, et joko me tarvitaan lisää jengiä, tai sitten me vaan sanotaan Saifille, että ei onnistu. Mutta onnistu. Joo, mullahan oli kans Honey Badgerin liput jo valmiina, mutta mua oli pakko peruuttaa se reissu, koska en mä olisi millään sinne ehtinyt. Mutta joo, se oli kyllä mielenkiintoinen prosessi kaiken kaikkiaan. Ja hyvä, että saatiin siihen sitten apua. Tosiaan Thomas oli apu. Ja joo. Tomi. Ja sitten Anitahan oli kanssa, tuli siihen oikolukeen ja antaa näkemystään. Joo. Jos sulla oli niin kun iso pala haukattavaksi ensimmäisellä kerralla se lateksin ja taiton opettelu, niin kyllä mullakin oli toi kääntäminen ylipäätään, että kielellistä osaamista on suomesta ja englannista, mutta on siis ihan niin kuin käsittämätöntä, minkälainen uusi maailma avautui siitä kääntämisestä, miten eri tavalla täytyy oikeasti miettiä sanojen merkityksiä. Et jos omalta osaltaan kääntäessä tuli kyllä tenkkapoo kerran jos toisenkin, niin kyllä sit sitä oikolukiessakin joutui miettimään aika monta kertaa, että niinku, onko tässä nyt ihan käännetty se alkuperäinen ajatus oikein. Kirjahan on sinänsä hyvin lähestyttävä niin kuin sanotaan maalikollekin, koska se kertoo pääasiassa just rahahistoriasta ja näin, mutta se on niin kuin petollisen monimuotoinen, ja erityisesti Saifin niin kuin maraton lauserakenteet on ihan uskomattomia välillä, ja niitä kyllä monina öinä mietittiin ja pyöriteltiin Telegramissa, että miten nämä mahtaa oikein olla. Ja itse asiassa tästä iso kiitos yhteisölle. Meillähän oli tosiaan julkinen ryhmä, jossa oli parhaimmillaan yli 40 jäsentä, jossa näitä pyöriteltiin ja haettiin sitä konsensusta, ja se oli kyllä tosi hyödyllinen. Joo. Joo, jos sitä olisi itsekseen joutunut olemaan jonkinnäköisenä kielinotsipäällikkönä tässä hommassa, niin olisin varmaan joutunut kyllä burneriin monta kertaa. Mutta sähän olit. No oli, mutta et olisin ollut yksin täysin vastuussa. No joo, sinänsä joo, mutta siis se täytyy kyllä sanoa, että ilman sua niin ei sitä projektista olisi mitään kyllä tullutkaan, ja laatu olisi ollut ainakin niin kuin huomattavasti huonompi, että iso kiitos vaan siitä, että kyllä se niin kuin sen pääroolin siinä otettiin ihan selkeästi. Ja mitä tuohon kääntämiseen just tulee, niin
itsekin, kun olen just pääasiassa käännellyt tuommoisia, niin kuin, mä tykkään tavallaan niin pusleista, että jos pitää joku tietty ilmaisu niin kuin kääntää jotenkin tehokkaasti, ja mä oon kokenut siinä olevan jotenkin hyvä, niin sitten mä ajattelin, että no, toi raaka kääntäminen, niin mä käännän tuosta niin kuin puolikirjaa noin vaan, mutta osoittautuu, että se ei ole ihan just mun juttu, että mä käänsin sen 8-luvun kokonaan, että mä päätin, että ei, mä en enääkään tee raakakääntöä, että siinä on niin kuin, siihen on niin paljon parempia muita, jotka sen pystyy tekemään paremmin ja tehokkaammin. Niin. Ah, mulla pätki vähän kuva, anteeksi. Noin. Joo, siis mulla on vähän samanlaiset aivot, että mä näen lauseet just tai sen kääntämisprosessin nimenomaan palapelinä. Se on siis parhaimmillaan se on niin kuin luovaa leikkiä, että se ei oikeasti tunnu edes työltä. Mutta on siis, ei se, silti, se ei ole hirveän tehokasta, to be honest, niin kuin lähteä miettimään jokaisen sanan kohdalla, että onko tämä nyt, tarkoitetaanko tässä nyt tätä vai tätä, että et jos tämän kääntää näin, niin ymmärtääkö sen vai niin kuin, mennäänkö se sitten just vähän liian semanttiseen hiusten halkomiseen. Ja niin, toi just toi hiusten halkominen. Itsekin on ihan autistinen, että sitten kun ei pysty, niin kuin, ei pysty tekemään sellaista raakaa, tiedätkö, niin mitä raakakäännöksen pitäisi olla, vaan yrittää tehdä tavallaan priimaa, ja sitten siinä menee aikaa. Ja sitten tosiaan, kun niitä pusleja tulee puslen perään, ja niitä on niin kuin satoja, niin sitten se rupeaa tuntua oikeasti työltä. Niin, siitä huolimatta, että se on oikeasti ihan hauskaa. On, niin kyllä on, se niin kuin siinä vaiheessa, kun istuu perseellään 4 tuntia putkeen, vaan silleen miettii, että nyt mun pitää saada tähän parhaimpaan mahdolliseen kuosiin. Kyllä se on työtä. Sanon vielä kielen ammattilaisena tuosta terminologiasta, koska mehän jouduttiin aika paljon periaatteessa luomaan käsitteitä tai sanoja niin kuin suomen kieleen, mitä ei ole ollut olemassa, ei ole löytynyt tai näin. Miten sä koet tuommoisen? Se on ihan hirveä vastuu. Niin kuin vapaus ja vastuu kyllä siinä hyvin vahvasti tulee yhdessä siihen tilanteeseen, kun joutuu oikeasti miettimään, että mitä sillä niin kuin termillä halutaan sanoa, ja että miten se olisi mahdollisimman ymmärrettävä myös suomeksi. Ja siis niin vastuu nimenomaan siis just siinä, että miten se tulee ymmärretyksi. Et vaikka niin kun kääntäjät sen ymmärtäisi, vaikka jos nyt puhutaan jostain taloustieteen termistä, niin onhan tietyille jutuille olemassa jo ilmauksia suomeksikin, mutta sitten just se, että ymmärtääkö niitä ihmiset, onko ne käytössä silleen, että niitä voisi ymmärtää. Niin tämmöisiä juttuja tuli ainakin itselle eteen. Mutta niin, mikähän olisi paras esimerkki jostain uuden terminologian luomisesta? Proof of work. Se on niin kuin, se oli mun mielestä erittäin nokkela, se mun mielestä oli sun idea tai ehdotus, se työn todistus. Koska työtodistushan meillä on olemassa, mutta sitten, että siinä on se genetiivi, niin sitten se tarkoittaakin eri asiaa. Se oli ihan nokkela, mutta se työtodiste sitten taas on se lopullinen todistus. Että sulla on, todistus voi olla se prosessi, mutta todiste on sitten se, että se on niinku ihan oikeasti tehty. Joo, se siis proofhan on nimenomaan todiste. Että jos miettii, että todistusaineistoa vaikka, niin jep, siinä mielessä todiste on niinku sertifikaatti enemmänkin. Mutta tossakin proof, todistus, aineisto, että niin, nämä on just, mutta joo, mä muistan tuon kyllä, tuosta käytiin debattiin varmaan useampi viikko ennen kuin siihen päästiin, ja mä oon kyllä tosi tyytyväinen siihen työtodisteeseen, ja se onkin aika hyvin jalkautunut nyt, muun muassa white paper, joka ansiokkaasti olette Bion kanssa kääntänyt, niin siitäkin isot respektit, joka on muuten by the way ulkona, että voidaan laittaa myös linkki tuohon kuvaukseen, käykää ihmeessä tsekkaamassa se. Eipä ollut sekään mikään maailman helpoin päivä. Ei ollut. Sanotaan, että joku 9 sivua, niin tosta noin vaan, mutta joo, ei. Siis iso respekti kyllä Satoshille siitä, että miten
tiiviisti ja eksaktisti pystyy ilmaisemaan asioita. Siis äärimmäisen monimuotoisia, kompleksisia, uusia konsepteja, mutta silti, jos sen lukee ajatuksella sen englanninkielisen, niin se on hyvin ymmärrettävää. Joo, siinä on se on kyllä. Se on niin eksaktia, että sen ymmärtää, mitä siinä tarkoitetaan. Siis se on uskomatonta kyllä, että mä en niinku oikein sitäkään osta, kun Satoshihan on sanonut, että hän on niinku parempi, tai varmaan näin onkin, että hän on parempi koodin kuin niinku kirjallisuuden kanssa, mutta se on kyllä tosi hito hyvin kirjoitettu, että itsekin kun se ensimmäistä kertaa luin, en silloin oikein tekniikasta, enkä vieläkään hirveän hyvin ymmärrä sitä teknistä puolta, niin ymmärsin kyllä kuitenkin sen idean, ja se oli niinku se tajunnan räjäyttävä osuus. Jep. Ja toivottavasti tämä myös välittyy sitten tässä suomennoksessa. Mun mielestä se on tosi hyvin ainakin onnistunut. Sitä toivotaan. Pistetään tähän, mä jaan tuon mun ruudun, niin mainostetaan vielä noita meidän muitakin kirjoja. Eli tosiaan meillä on tämä Consensus Networkin kaupassa on nämä kirjat myytävänä tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä meillä ei ole niin kuin, meillä varsinaisesti tuotannossa. Onko meillä tuotannossa mitään kirjoja nyt? No mikä on tuotannon määritelmä? No se, että olisi niin kuin julkaisuaikataulu. Niin, Rockin Bitcoin. Niin se. Sillä on jonkunnäköinen aikataulu, mutta sekin on kyllä niin uskomattoman vaikea kirja. Siis, mä en tiedä, miten siitäkin selvitään, mutta... No, onneksi meillä on erinäisten alojen ainakin puoli ammattilaisia, että löytyy matemaatikkoja ja tietojen käsittelytieteilijöitä. Ja... Se on totta, mutta, joo. Että kyllä mä uskon, että siitä ihan hyvä... Eikä edes ihan hyvä, vaan oikein hyvä saadaan. Joo, että mieluummin sitten joustetaan aikataulusta, että nyt kun ei ole semmoisia aikataulupaineita, niin tehdään kunnolla vaan. Kyllä. Tässä on nämä meidän nettisivut tosiaan. Siinä näkyy tällä hetkellä tuotannossa ja myynnissä olevat kirjat, eli toi 21 oppituntia meni painoon pari viikkoa sitten. Siitä on lähetetty ensimmäiset tilaukset. Se on todella kaunis kirja. Kannattaa tsekata se. Mä oon siitä itse henkilökohtaisesti todella ylpeä. Joo, ja se on tosi hyvän näköinen. Tietysti nämä kaikki muutkin kirjat on hyviä. Totta kai. Täältä voi sitten käydä myös tutustumassa meihin vapaaehtoisiin, joista löytyy sitten täältä tietoa. Ja tarkoitus on tehdä tämmöinen samantyyppinen video näiden muidenkin vapaaehtoisten kanssa. Päästä vähän sitten meidän prosessiin perehtyyn enemmän. Ja tosiaan meidän kaupassa saa aina, jos maksaa bitcoinilla, lightning bitcoinilla tai tavallisella bitcoinilla, niin aina 10% alennusta, koska paremmasta rahasta kannattaa maksaa preemioa. Ja tällä hetkellä ei ole mitään diilejä päällä, mutta niitä tulee aina silloin tällöin. Ja tosiaan täällä on sitten vielä tämä meidän tulossa pian, minne sitten listataan näitä tulevia projekteja. Ja tällä hetkellä siellä on tosiaan tuo Grokkin bitcoin, eli siihen voi ilmoittautua nyt sähköpostilistalle. Ja ne, jotka on sähköpostilistalla, niin saa sitten ylimääräisen 10% alennuksen, kun aloitetaan ennakkomyynti. Ja otettaisiko tähän loppuun vielä pieni vilkaisu niin sanottua lefaa, eli overleafia. Eli tämä on latex-klientti, mitä olen käyttänyt siitä syystä, että se on todella helppo, toimii netissä ja sitten siihen saa helposti lisättyä justiinsa kollaboraattoreita, että Laurakin on tätä ansiokkaasti pyöritellyt paljon, niin täällä on myöskin tämä review ja tämmöisiä ominaisuuksia, mikä tekee tästä vähän hyödyllisemmän. Mutta oikeastaan se syy, miksi mä vaan halusin näyttää, että tämä on, että itse en ollut tästä tietoinen ennen kuin Aleksi Suomalainen mulle suositteli, ja mä olin niin kuin ihan mind blown, että tällainen on ylipäätään olemassa, ja tämähän on siis todella vanha juttu, mitä matemaatikot ja teknisten papereiden kirjoittajat on käyttänyt niin kuin maailman sivu. Ja nyt mulla vasta selvisi, että tämmöinen on olemassa. Että tämä niin kuin näyttää vähän, jos voisi verrata löyhästi jonkun nettisivun koodaamiseen. Tässä on tämmöisiä niin kuin, kaikkia tägejä ja ihan voit kirjoittaa itsekin koodia ja häkkejä tänne. Et suurin osa kyllä ajasta taittamisella mulla menee edelleenkin googlaamiseen. Että mä yritän selvittää itselleen, että miten joku asia tehdään. Mutta täällä voi tehdä oikeasti ihan mitä tahansa. Mitä? Niinhän ne kunnon koodaritkin tekee. No näin se taitaa olla, joo. Joo, siis se mikä tässä on hyvä, että
kun tämä on niin kuin koodimuodos tavallaan, niin tämä on täysin eksakti, ja se ei niin kuin haittaa, että jos esimerkiksi muuttaa sivukokoa, niin vaikka kaikki tota, sivunumerot, viitteet, nämä, mitä nämä footnotet nyt on? Alaviitteet. Niin, alaviitteet, kiitos. Alaviitteet menee automaattisesti, eli ei tarvitse huolehtia siitä, että jos miettii niin kuin tyyliin Word-tiedostoa, missä joutuisi sitten itse manuaalisesti kaikki indeksit rakentaa, niin, tämä on aika hyvä siinä. Ja sitten just kaikki e-kirjojen konvertoinnit ja muut onnistuu kyllä. Mistä muuten voisi myös mainita, että tämä e-kirja ei ole vielä saatavilla, että se ei ole ollut nyt prioriteettilistalla, että ollaan priorisoitu enemmän uusia projekteja. Mutta jos tällaiselle e-kirjalle esimerkiksi Bitcoin-standardista on kysyntää, niin siitä kannattaa meille laittaa vaikka Telegramissa tai Twitterissä viestiä. Meikäläisen löytää Telegramista N1KOFI ja Twitteristä Omnifin tupla-äänä lopussa. Niin, koska jos ei ole kysyntää, niin me ei tätä priorisoida edelleenkään, koska siinä on kuitenkin jonkun verran hommaa. Mutta luulisin, että ihmiset haluaa myöskin Kindle-versioja ja muuta tämmöisestä. Ja niin, sitten meillä on tosiaan audioversiokin tästä työn alla. En tiedä tosin, koska saadaan se purkitettua, mutta sinnekin on aika mielenkiintoinen projekti. Mutta joo, tässä oli nämä mainokset. Pistetään tuo pois. Olisiko sulla, Laura, vielä tähän loppuun jotain kaneettia? Tai... Onko sulla joku lempiprojekti, mitä sä odotat innolla? Tulevista? No, voisinhan mä tässä välissä mainostaa, että mulla on sellaisena ihan omana projektina, joka kyllä varmaan julkaistaan myös jossain vaiheessa Consensus Networkin alla, niin vähän yhteiskuntatieteellisempää kirjallisuutta, eli Murray and Rothbardin Anatomy of the State olisi tulossa jossain vaiheessa, kun näitä Bitcoin-kirjoilta vaan saa otettua aikaa. Että joo, Rothbardi on kyllä kova. Liittyy kuitenkin sekin ajatuksen, mä en halua sanoa ideologia, mutta niin kuin ajatuksen tasolla, kantavien ajatusten tasolla liittyy kyllä Bitcoiniin hyvin vahvasti. No sanotaan, että näin, että jos Rothbard olisi vielä elossa, niin hän olisi varmaan toksinen Bitcoin-maksimalisti aika varmasti. Hyvin varmasti. Tässä on muuten yksi, nyt ei näin hirveän hyvin. Tämmöinen järkäle olisi itsellä jossakin vaiheessa listalla. Eli kyseisen herran Rothbardin Man, Economy, State, oikea itävaltalaisen taloustieteen raamattu. Periaatteessa nojaa tuohon Misesin Human Actioniin, mutta on hiukan ehkä helpommin ymmärrettävä ja paremmin niin sanotusti tuulitakeille saatavilla oleva. Ei missään nimessä mikään helppo kirja, mutta tajunnan räjäyttävä hyvä kirja. Mä suosittelen kaikille. Anatomy of the State voisi toimia sellaisena introna sitten tuohon kirjaan. Joo, ehdottomasti. All right. Kiitos, Laura, että olit tässä ohjelmassa mukana ja kiitos väsymättömästä kielinatseilusta ja työstä ja panoksesta. Ilman sua koko Consensus Networkin tuotantoa ei olisi olemassa ihan varmasti. Kiitos näistä sanoista. Kielinatsius jatkukoon. Haile.